Aarrekaupunkiprojekti on tämmöinen Outokummun kaupungin 2008 käynnistämä hanke, jossa lähdettiin niin kuin selvittämään, voisiko Outokummun kaupungista tulla tämmöinen matkailukaupunki. Siitä tuloksena on syntynyt tämmöinen masterplan, jossa nähdään selkeästi, että Outokumpu voisi olla tämmöinen Itä-Suomen alueen perhematkailu kärkikohde. Opiskelijoihin liittyy sillä tavalla tietysti, että tuo hanke tarvitsee hyvin erilaisia tekijöitä, erilaisia resursseja, erilaisia voimavaroja niiden asioiden saavuttamiseksi ja toisaalta me voidaan tarjota hyvinkin erilainen, toivon mukaan virikkeellinen ympäristö opiskelijoille tehdä opintoihinsa liittyviä kokonaisuuksia ja mikä parasta, niin silloin kun kaikki natsaa kohdalleen, niin se opiskelijoiden tekemä tuote on osa meidän kehityshanketta ja sillä tavalla siirtyy suoraan niin kuin työelämään ja yrityselämän käyttöön. Sanotaan näin, että on varmaan helpompi työstää niin kuin opiskelusuunnitelmien pohjalta niin kuin erilaisia kokonaisuuksia niin kuin oikeille yritykselle. Mä uskon edelleen, että se on iso hankekokonaisuus, joka onnistuessaan tuo Outokummun matkailun maailmankartalle, mutta myöskin niin kuin kuntakartalle semmoisena paikkana, jossa on hyvä elää ja hyvä asua ja hyvä tehdä työtä.